Oh, I'm on 11. Last player standing. P-lover. Hey. Oh, what's that? Sheep lover. Mitä? Remember, bullets hurt. Saanko First Bloodista enemmän rahaa kuin normi tapas? B. Enemy spotted B. Yikes. You fought well. Se missä se spike oli, siellä on sit kaksi niin tai on. Teleport. Last player standing. Big teleport. Ehkä, en mä tiedä. One enemy remaining. Down. 30 seconds left. Go for it. This is what I trained for. This is what I trained for. Killing my sage. I gotta take notes. Kas mun mä kuulekaan. Ai kai sulla ei mikki päällä. Ah joo joo, mulla ei ollutkaan mikki päällä. Mitä helvettiä? mä en edes tajunnut ennen kuin Kekko sanoi, että sen kuulee sua. Go go go! Huhuhuu! Tapoin 4. Take what they have. Nyt vähän aikaa sakea. No voi vittu kyllä. Joo, se osuu aika hyvin. Eikö täällä mitään? Ei. Kuka on kuka? Aa, joo. Eikö mä joku jäätelä? Joo, se klassikin. Haluatko sä jäätelöä vai? Mä voin välissä käydä hakemaan jäätelöä. Ja voitte pelaa oikein spiken. I need to pass the golf with friends. Cover going out. Mä voisin ottaa tän, niin mä saan ressi. Ja sit bangas aika hyvin smokin. Mitä? Mistä mua? Mistä toi Reina on? Voisko tää lataa tän kolme kutii?
Ei. Se sui ihan. Ja nyt se kuolee. Oho, tiihus! Don't forget who you are, Omen. A man, not a monster. Oh, I have extra money if anyone needs. Kaikilla on rahaa, paitsi ruusuun. Saanko sanoa? Niin. Mä katsoin, että kaikki riitti rahat, mutta ei, ei riittänytkään. Ei se mitään. Nollalla tapolla. Tähän mä oikein tehnyt. No tarvittaa mitään. Ai mitä vittuu? Varmaan se kökki tossa. Missä? Mikä on missä? Ai vittu. Keskellä. Aikaisemmin se oli... Spike down. Spike down B. Siin heti sen nurkan. One enemy remaining. Your turret is locked over. Sorry, mä oon käyttää sua beittinä. Sait ylimääräisen kuoleman tosta. Mä yritin coveraa sua, mutta se ei ollutkaan vasemmalla enää. Se sama tappui mut kaksi kertaa. Joo, sori. Ei pahtuista, kenellä olisi tullut kuolemaa. Let us hunt. Mä yritin coveraa sua. Tai näet se olisi tuossa. Vielä Bowie. Oi, P-lover. Oliko siellä joku? No, kato ku... Jos sä et kato sinne, niin mua saa taas länkkää. Minä. Mitä vittu se meni, toi vittu flash se meni smokein läpi? Mä en nyt pysty ruusun kameran sun selkäänä. Voi vittu, mistä se ampui? 30 seconds left. Last player standing. No voi vittu. Ten seconds left. En mä nähe minnekään. Look at me. I know that I am by your side. I'm sorry, I tried. I didn't see anybody. Ainakin mä näin, oli vittu joruklooni.
Onko mä ammuin smokin läpi, mutta se flashi tulee silti smokin läpi. Tää kusetusta. Mä voin kyllä ostaa saldut keko aseen. Mä osuin sitä päähän, mutta tää ei tee tarpeeksi damaa tää. Joo, kun 145. Spike down, mid. Oi vittu. Miks nestis joku? Joo, nyt on nestis joku. Ai vittu, mä pelästyin. Nestis on sit. Ei oo. Ja sä ois voinut painaa vaan S:ää, mutta sen sijaan sä teet tämmösen piruetin ja käännyt. Niin. Niin, mutta sä teit silleen tälleen. Mennään tänne päin. No, miksi mä en ottanut spikea? Ne on jetti sit opinkaa täällä on. Ai oho, vittu se jäikin tohon seinään jumiin. Well. Mitä heille, mä kuulin Jorun kloon, Jorun teleportti jossain. Tää soitti tyhjä. No, mutta toi tiihuu silloin toi juttu. Miten mä... Voi vittu, mä just... mä pelaan superhuonosti, I'm sorry. No hei, mulla on nolla tattoo, joten... Mulla nyt sen... Se jo. Ehkä... Paitsi jos kattoo midi. Ehkä se on siinä. Joo, mä en katso sinne. Joo, yrittää haastaa sen nestin. Niillä on kyllä aika paljon rahaa. Niillä ei kyllä ole shieldee. Mä en kyllä siltikään tapa jalkashotista. Itseasiassa mä tapaan kaikki. Paitsi ton Keijon, koska kukaan muu ei voi saada light shieldee. Ei oo, on kuollut. Spike down, mid. One enemy remaining. Mun on 20 sekuntia hiili.
Voisiko toi sova kattoo niinku sinne vitun spawnin suuntaan? Ei se halu. Kävi säästää. Sekään se oli. Vapeen spawnissa. Sekään sillä oli? Kuka se oli? Jetti. Jetti. Mutta ihan aikaisemmin oppi. En mä tiedä onko sillä. Sulla on kyllä. En mä vittu tiedä. Ei mitään hajua. Varmaan kun sulla on noin vähän rahaa nyt. Ehkä, en mä tiedä. Ehkä sulla oli aikaisemmin oppi. No ei kylläkin edelleen roundi. Tappuvaan kaikki. Joo, elbow on jotain siellä, minkä paskan kanssa. Mä en katso nestiin. Vittu, toi kuoli tänne. Viper oli soittanut. Joo, ja niin oli myöskin. Spramista. No voi vittu, joo, ne maailmanlennu. Mä en mene tappaa sen reen. Oi saatana. Mä missasin se keijuu, kun se just hyppäs. Tää on vasta 5-5. Watch them run when lit by my sonar. That's when we strike. Nyt niillä on oppi varmasti. Keijo kävi varmaan noukkiin sen. Keijolla on paljon rahaa. Miten sai 7 000 tosta? Antaa se varmaan Jetille. Ei, se oli vähän nopeampi. Aalla jetti. Viperilla oppi. Joru B. Tiihus. Joo, pitäis alkaa ottaa mun tota spikee. Ja pelaa ehkä enemmän. No. Minä mennään. Reloading. Keijo aalla. Jetti aalla. Opil. Reloading.
Who's next? Oppi tuolta sen ruumiin. Putkessa toi keijo. Cover going down. Blocking sight. Hei, joku flash-ass muut just. Se oli se ylhäällä niitä spawnin suunnassa. Switching sides. Voitettiinks me? Joo. Mä en oo vittu sanoo vielä kahden. Ei se, sul katkes toi sun ääni. Mitä sä haluat? Mä kuulen mitä sä sanoo. Vaka. Se on 20 sekuntia. Kymmenen. Mennään vaikka alle, sen jälkeen kun tuut sieltä. Aalla Viper. Viperi C ja B. Eiku niin, siis B. Reina kans B. Hohohohoi! Keijo kans B. One enemy remaining. Se on spawnissa. Toi jetti. Varmaan rota toi alle. Jos sulla on pommi. Joo, sillä on pommi. Joo, spawnissa, vieläkin spawnissa. Ai vittu, kaikki vaan menee kuolle sinne spawnissa. Sille ei pussaa sitä tai mitään. Moi vittu, mä menin siellä 25. Mä tein vaan. Tää on menossa B:lle. Jos sä menet ruusu vähän hidastaa sen, se ei hiis plänttää. Kuha et kuole. Plänttää. Spike planted. Tapasaruun. Oi. Miten se ei häkkää noin pahasti? Mihin se meni? Ei ainakaan tänne. Ei ainakaan sinne. Jep. Oh, jep. Jos sä kattaisit vähän karttaa, mitä tapahtuu. No tää oli mitä? 4v1. Ja tää päättyi 1v1. Mäkin sain 2 tappoa. Molempia muin päähän. No mun oli mun ensimmäistä tapo. Sä tapoit sen Jorun. Kuulin teleportin. Mä en nähnyt yhtään mihin se meni. Mä kurkasin vielä taaksepäin, mutta ei näkynyt. Joo, olis... mä ilmestyi sinne. Mä olis varmasti tappanut mut. Joo, niin olis. Spike down A. Jutkettä. Joo, paa. Joru sai til. Lähti rotatoimaan. Chetti lähti rotatoimaan ainakin. Joo, näkyy kyllä se. One enemy remaining. Reina on tuo mutkas. Joo. A menis. Vittu.
Hyvä tietysti. Hyvä dartti tuolta sovalta. Drag. Onks paljon rahaa? Vittu ne saa full buyn. Varmaan kukaan äsken forsannu. Okei, kaksi forsas. Mä voin jatkaa tää Marsalille ehkä. Miks toi josta hevisiä? Mä vaan kuitenkin. No niinpä se ollaan, mitä vittua? Miten me ollaan johossa? Käsittämätöntä. No tulkoot. Voi paska. Spike planted. Scanning ahead. Ei, mä en ehtinyt ampua sitä. Mä tajun, että se kurkkaa tota noin pieno hopeluudesta. My power does not end. Ask for aid and you shall receive. And you shall receive. No, toikin sopi. Mä käytän kattoo sit lomu. No, voi vittu! Minne tää haluu menny? Se meni kattoo sit lomu. Onko? Aa. No nyt se myykissä. Siellä on joruloppi. Spike down B. Revealing area. Oli se, se B taas se. Joru edelleen midis, okay, oppi. Siellä. On splattaa nyt se. Okei, okay, joo. Ei näy. Sitten yks on sporaa läpi tosta viilestä. Me ei ottaa tuo juttu. Mä haluan, että se defus. Kultiin. Missä se on? Hello. Mä olin ennen vituun saatana sokea perse. Kevyt. Mä näin sen jorun heti. Mut joo, ehkä tuli vähän parempi angle. We are strong because we are together. Don't forget that. Ei ku sokee perse. Onko sokeri perse? No sama se. Olemme tilanteessa 9-7. Sen jälkeen voidaan mennä golfaa tai voidaan jatkaa mitä mekin halutaan. Jos tässä on patchi, niin mun pitää sellainen, koska mä en oo avannut tätä pitkään aikaan tätä peliä. No aika monta patchia. Aika vitun monta patchia. Nooni. Meille tuli Viper vaan. Mun piti just laittaa... Oi vittu, mä tapoin sen! Spike down, B! Oh my god. Last player standing. Mitä vittu toi Jeff Venas tuolla ultiinkaan katsomassa tota ihan vitu random kulma. Spike planted. Come on, joku varmaan tulee mäkkäristä läpi. Okei, on aina siellä. Headshot. Päähän. Purkaudesta. Voi kikkeli, miksi nyt ollaan siellä? Mitä, missä A takaa? Se kyykkäis kun mikäkin pyllypää.
Mulla on resi. Sä voit lähteä Ruusu ulttaan vaihtajaksi. Mä en tee ulttasiksi, että mä hyökkäyksessä, mutta nyt on aina niin hyvä lähteä ulttaan. Ulttasin mä kerran, mutta mä kuolin. Noo, aina vaikka uudiksi ulttaa. Mun piti äsken ulttaa, mutta sit mä kuolin. Ei kun sit saa sen, ettei pysty käyttämään pyytteen. No, okei, okay, ei oo. Tänne ne tulee. Here we go! Ei ne tullutkaan, se oli ehkä... Vittu. Joo, täällä ainakin vielä joku. Tässä lähtee rotatoimaan. Ah, joo, Jorku ei tänne. Se oli vika, joka täällä oli. Sanoitko, että lähtee rotatoimaan? Ai vitu oppi. Viperilla oppi. 3-5. Okei, cool. No B. Kyllä ne on B. Nice. Hilo oppi. Huuskine. Mutta se on... sitä, se ei varmaan upgradenut sitä varmaan. Oh, kiitos. Varmaan se ostaa 20 skinia, jos se ei upgrade sitä. Mulla ei riitä rahat. I'm sorry. Mä ostin siellä. Hyvä, derääkö. Spike down A. Spike spotted A. Varo Ruusu elbow. Katsot sinne toiseen suuntaan. Mä lähden kattoo aalta Ruusu. Siis mun pitäis kyllä kattoo midi sunkaan. Mä nyt tähän suuntaan kato. One enemy remaining. Hyvä, derääg. Spawnis. Hyvä Ruusu. Ok, se on vaan. Mitä vittua? Haluaako joku pyssy? Oo, hulluskini. Niin joo. Meillä on kaksi oppia. Nyt meillä on kolmaskin. Meillä on 3 oppia nyt. No joku voi kattoo longi, joku voi kattoo... Voi ottaa se, jos sä haluat. Tämän. Ei, voi mä. No, yrittää tehdä jotain järkevää tällä. Joo, älä liiku kuva, mut... Tai sit counter-strifeaa siihen toiseen suuntaan. Who's next? Be? No. Welcome to my world! Ei oo kuollu. Ai vittu, sillä löi baby. Oli aika. Ei muuten näy kartassa, missä se on. Ei muuten näy kartassa. Jep. Muuten kuolee Viper. Ei kuollu. Mitä se ehti? En mä tiedä. Mut varmaan ei näy tuolla Viperin ultis niinku minimapissa, missä joku on. Mä oon vähän yllättynyt. Mä en tiedä tota. Mut joo, ois voinut kyllä ulttaa se. Varmaan tulee A:lle. No yritän nyt pari kertaa B:lle.
Okei, nyt ne onnistuu, mutta... Voitti Bell. Tänne tulee taas Bell. Enemy down. Joo, kyllä mä näin Keijon kans. Mä vittu bängäsin sitä vähän. Ai vittu. Etti saattaa pussaa mun. Voisi ulttaa ne melkein. Mitä vittu? Et juoksust päähän seinän takaa. Vittu me... Oliks toi niinku saitti vai oliks toi... Ei ku aala. Kärsimysääni. Aha. Miten 120 jetiä? Mä ajattelin, että tuo ressaa sut. Ei ole plantteja. Joo, ne on päässyt. Spike oli molemmat sille, joo, ei ole. Ah, tuo jetti oli jäänyt tuolla. Jep, mä ressaan sun. Let's go! Your duty is not over! Ai vittu, tossa heti, vasen. Last player standing. Ai, hyvä rys. Oli mukaan, missä se shotin Reina olisi hidastanut niitä ihan vitusti. Jos mä olisin osunut se, koska sillä oli pommi. Mä suljen tän B-mainin, sä voit kyllä jäädä kattoo tätä. Mut mä kyllä ajattelin sulkea tän. Sä voit laittaa sen vielä tässä vieressä, niin jos ne tulee ottaa se orbi, niin ainakin joku tulee tänne. Joo, kuulee ääni. Aha. Mä vein kaikki duelit. No voi mitä vittua, haista. Porasko ne läpi? No ei. Mulle jäi, tää on tommonen juttu. Joo, Joru on tää. Mitä vittu? Mistä toi tuli? Toi vittu Viperi. Oli vittu aikakin. Aha. Mistä vittu toi Viperi ampui mut? What do you say, drone? Ready to stretch your wings? Mulla ei enää Wallia. Erita rahe. Pidätte tausta. En mä jaksa. Tuo kaikki. Ei mene kellään mulla, kun tuolla tiihuu silloin rahaa. Edelleenkin B:lle Walli. Ai saatan, 7-2 keijoo. Mitä vittua? No jettikin ampui sua jollain. Mistä se on? Hyvä kekoo. Ammo molemmat. Oh nice. Spike down B. One enemy remaining.
Jetti ei kyllä ole näkynyt. Missä sä näit, Ruusu? Tuolla tuolla spawnis. Taas spawn. Take flight. Sillä on oppi. 30 seconds left. Aika hyvä. Meillä ei se mennyt elbowista kiersutaksi. Ainoa mahdollisuus. Toi kiertänyt elbowista. Nice. Se oli spawnissa. Sinun operoinen. Ei tarvitse taas. Joo, ei tarvitse. Prioriteetit. Salamat, thanks. Hyvä, saa valli. Meneekö toi Jorun teleportti vittu tosta vallista läpi vai joutuuko se rikkoa sen vallin, että se laittaa sen? Ei se ole okay. Mä taas suljen tän, Ruusu. Joo, kiva. Tää tulevan koko ajan tänne. Ei oo alla. Joo, ei näe ketään meillä. Joo, Joru tulee meille. Welcome to my world. Sua juoksi tuo vitu nopea. Here we go. Ei ääniä. One enemy remaining. For you. Vittu, kenelle se meni? Apua! Apua! Mua pelästyi! No se tuli just siihen kulmaan takaa. Mä katsoin sitä kekoa asetet. Ehkä mun kannattaa ottaa toi. Piilover oli MVP. Mitäs me pelataan? Ladies and gentlemen. Kerttu. Ihan mitä vaan. Tai siis ei nyt ihan mitä vaan. Mulla tossa noi patsit.